Kertoja. 23. tammikuuta 2025. Päivä, joka jää historiaan, mutta ehkä ei sillä tavalla, jota me nyt juhlimme. Valkoisessa talossa presidentti Trump allekirjoittaa asetuksen, joka luo Bitcoinin strategisen varannon. Media räjähtää, CNN, Fox News, CNBC, kaikki ne juoksuttavat suuria otsikoita, kryptovaluuttojen kulta-aika. Amerikan uusi innovaatio, digitaalisen varallisuuden johtajuus. Bitcoinin hinta ampaisee pystyssuoraan nousuun. Twitter täyttyy vihreistä lukemista ja hehkutuksesta. Kryptoa hallussaan pitävät juhlivat kuin olisivat juuri voittaneet sodan taloudellisesta itsenäisyydestä. He uskovat, että vihdoinkin hallitus on ymmärtänyt Bitcoinin. Mutta voitonhuumassa oleva väkijoukko on sivuuttanut erään hyytävän totuuden. Ainoat ihmiset, jotka eivät juhli, ovat ne, jotka todella istuivat alas ja lukivat tuon tekstin rivi riviltä. Sillä jos sivuutat hohdokkaat otsikot, jos katsot innovaation tukemisen kulissien taakse ja jos ymmärrät valtakoneiston juridista kieltä, tajuat julman todellisuuden, tämä ei ole hyväksyntää. Tämä on ansa. Todistamme käsikirjoituksen alkua, joka on nähty aiemmin. Se on vanha ja pölyinen käsikirjoitus, mutta armottoman tehokas. Se vie meidät ajassa taaksepäin vuoteen 1933. Silloin hallitus käytti täsmälleen samoja sanoja, kansallisen vakauden turvaaminen. He kutsuivat myös kultaa strategiseksi varallisuudeksi. He antoivat valtiovarainministeriölle valtuudet ostaa ja pitää hallussaan. Ja mikä oli lopputulos? He takavarikoivat Amerikan kansan kullan. Määrittivät sen hinnan uudelleen ja pyyhkivät pois 40% valtionvelasta yhdessä yössä. Sitten he tekivät kullan omistamisesta rikoksen seuraavaksi 49 vuodeksi. Franklin D. Rooseveltin asetus 6102. Yhdysvaltain historian suurin laillistettu ryöstö. Ja tänään minä todistan teille, historia ei vain toista itseään. Sitä kopioidaan rivi riviltä. Tässä sarjassa me perkaamme Trumpin asetuksen osiin. Emme hinnan nousua toivovan sijoittajan linssin läpi, vaan taloushistorioitsijan silmin, joka näkee veitsen väkijoukon kurkulla. Käymme läpi jokaisen vaiheen, nykyisestä lainsäädäntökehyksestä pakotteiden aikatauluun ja lopulta lopulliseen iskuun, hetkeen, jolloin ansa laukeaa. Tervetuloa kuulemaan alaston totuus Bitcoin-varannosta. Kertoja. Aloitetaan siitä, mitä tekstissä todella lukee. Useimmat ihmiset lukevat vain otsikot. He lukevat tiivistelmiä sosiaalisen median vaikuttajilta, ihmisiltä, jotka tienaavat teidän optimismillanne, mutta piru piilee yksityiskohdissa. Asetuksen nimi on Yhdysvaltain johtajuuden vahvistaminen digitaalisessa finanssiteknologiassa. Kuulostaa hyvin positiiviselta, eikö vain? Hyvin edistykselliseltä, mutta politiikassa otsikko on markkinointia. Sisältö on käskyjä. Kohta 1. Politiikan määrittely. Tekstissä julistetaan, Yhdysvaltain hallitus asemoi itsensä johtajaksi digitaalisten varojen markkinoilla. Se julistaa digitaaliset varat välttämättömiksi Yhdysvaltain taloudelliselle turvallisuudelle. Ja tässä on ratkaiseva lause, liittovaltion hallitus hankkii. Pitää hallussaan ja hallinnoi digitaalisia varoja strategisena varantona. Lue se uudestaan. Hallitus hankkii. Tämä ei ole asetus, joka sallii sinun omistaa vapaasti bitcoinia. Tämä on asetus, jolla hallitus omistaa sen. He rakentavat varantoa, aivan kuten strategista öljyvarantoa tai Fort Knoxin kultavarantoa. Kun varallisuudesta tulee strateginen varanto, se ei ole enää puhdasta yksityisomaisuutta, siitä tulee kansallisen turvallisuuden työkalu. Ja kansallisen turvallisuuden nimissä hallituksella on ehdoton kontrolli. Kohta 2. Valtuuksien antaminen. Asetus ohjeistaa valtiovarainministeriötä luomaan lainsäädäntökehyksen digitaalisten varojen hankinnalle. Se valtuuttaa valtiovarainministeriön pitämään hallussaan bitcoinia Yhdysvaltain puolesta. Se vaatii luomaan säilytysratkaisut, arvostusmenetelmät ja kirjanpitostandardit hallituksen omistamalle bitcoinille. Nämä eivät ole tyhjiä sanoja. Tämä on teknisen infrastruktuurin piirustus. Ei kansallisen tason säilytysjärjestelmää rakenneta vain muutaman rikollisilta takavarikoidun kolikon säilyttämiseen. Tämä koneisto rakennetaan silloin, kun suunnitelmissa on hallita miljardien, jopa biljoonien dollarien arvoista varallisuutta. He rakentavat digitaalista Fort Knoxia, ja Fort Knox ei koskaan avaa oviaan yleisölle. Kohta 3. Hankintamenetelmät. Tässä kohtaa asiat alkavat muuttua synkiksi. Asetus listaa hankintakanavat.
1. Takavarikointi rikollisjärjestöiltä, tätä he ovat tehneet jo pitkään Silk Roadin ja Bitfinexin tapauksissa. Ja heillä on hallussaan jo yli 200 000 bitcoinia. 2. Maksujen hyväksyminen sakoissa ja oikeudellisissa sovitteluissa. 3. Ostot markkinaoperaatioiden tai strategisten kauppojen kautta. Mutta kaikkein tärkeintä on se, mitä asetus ei sano, se ei aseta rajoja, ei ole kattoa sille määrälle bitcoinia, jonka hallitus saa haalia itselleen. Annettu valta on rajaton. Kertoja. Jotta ymmärtäisimme näiden sanojen vaarallisuuden, meidän on asetettava ne rinnakkain niiden, kaksosveljen, kanssa vuodelta 1933, asetus 6102. Vuonna 1933 Amerikka kiemurteli suuren laman kourissa. Roosevelt antoi asetuksen otsikolla kielto hamstrata kultarahoja, kultaharkkoja ja kultatodistuksia. Otsikko on eri, mutta sisin olemus on hyytävän samanlainen. Vuonna 1933 kulta julistettiin strategiseksi varallisuudeksi, joka on välttämätön kansalliselle vakaudelle. Vuonna 2025 Trump julistaa bitcoinin strategiseksi varallisuudeksi, joka on välttämätön kansalliselle turvallisuudelle. Sama kehystys. Vuonna 1933 asetus antoi valtiovarainministeriölle vallan hankkia ja pitää hallussaan kultaa Yhdysvaltain puolesta. Vuonna 2025 asetus antaa valtiovarainministeriölle vallan hankkia ja pitää hallussaan digitaalisia varoja Yhdysvaltain puolesta. Sama toimivalta. Ainoa ero on toimeenpanon vaiheessa. Rooseveltin asetus vaati kansalaisia luovuttamaan kullan välittömästi keskuspankille. Trumpin asetus ei vielä vaadi luovuttamista. Se ei vaadi sitä vielä, mutta se on luonut lainsäädännöllisen kehyksen sen toteuttamiseksi tulevaisuudessa. Vuonna 1933 rangaistus noudattamatta jättämisestä oli 10 vuotta vankeutta ja $10,000 sakkoa, mikä oli siihen aikaan omaisuus. Vuonna 2025 rangaistuksia ei ole vielä asetettu, mutta valta lisätä nuo rangaistukset myöhempien säädösten tai lakien kautta on jo kirjoitettu tekstiin. Katsokaa tätä kaavaa. Vaihe 1. Julistetaan varallisuus strategiseksi. Vaihe 2. Annetaan hankintavalta hallitukselle. Vaihe 3. Rakennetaan säilytysinfrastruktuuri. Vaihe 4. Tehdään luovuttamisesta pakollista. Roosevelt toteutti vaiheet 1–3 heti vuonna 1933. Vaihe 4 todellinen julmuus tuli vuonna 1934 kultavarantoalain myötä. Trump on juuri saanut valmiiksi vaiheet 1–3. Ja jos historia on luotettavin opettaja, vaihe 4 lähestyy vääjäämättä, piileskellen, taloudellisen vapauden, lupausten takana. Mutta suurin kysymys kuuluu, miksi? Miksi maailman vaikutusvaltaisin hallitus haluaisi takavarikoida sinun bitcoinisi? Mikä on todellinen motiivi tämän hohdokkaan kuoren alla? Vastaus piilee yhdessä luvussa, $37 biljoonaa. Kertoja. $37 biljoonaa. Se on Yhdysvaltain nykyinen valtionvelka, mutta luku on merkityksetön ilman kontekstia, velan suhde bruttokansantuotteeseen on saavuttanut 132% rajan. Pelottavinta ei ole velan kokonaismäärä, vaan sen ylläpitokustannukset. Joka vuosi Yhdysvallat joutuu maksamaan yli $1,2 biljoonaa pelkkiä korkoja. Tämä summa on suurempi kuin koko puolustusbudjetti. Vuoteen 2027 mennessä, jos korot pysyvät korkealla, korkokulut nielevät yli $2 biljoonaa vuodessa. Pysähdy hetkeksi miettimään tätä. Yhdysvallat joutuu ottamaan uutta velkaa vain maksaakseen vanhan velan korot. Tämä on pontsihuijauksen oppikirjamääritelmä, ja matematiikka on armotonta, tätä velkaa ei voida maksaa takaisin tavanomaisin keinoin. Et voi nostaa veroja tarpeeksi korkealle kattamaan tätä aukkoa, talous romahtaisi. Et voi leikata menoja tarpeeksi syvältä, yhteiskunta ajautuisi mellakoihin. Et voi kasvaa velasta ulos, koska velka kasvaa moninkertaisesti bruttokansantuotetta nopeammin. Kun kaikki ovet sulkeutuvat, jäljellä on vain yksi hätäuloskäynti. Uloskäynti, jota historian imperiumit ovat aina käyttäneet viimeisenä oljenkortenaan, valuutan devalvointi varallisuuden uudelleenarvostuksen kautta. Kertoja. Palataan vuoteen 1933 katsomaan, miten tämä taikatemppu toimii. Silloin hallitus osti kultaa kansalaisilta viralliseen hintaan $20,67 unssilta. Kun Roosevelt oli kerännyt tarpeeksi kultaa varastoihin,
Hän teki yksinkertaisen mutta brutaalin kirjanpidollisen liikkeen, hän julisti kullan uudeksi hinnaksi $35 unssilta. Yhdellä allekirjoituksella kullan hinta nousi 69%. Tämä saavutti 2 tavoitetta. Ensinnäkin, varallisuuden arvo hallituksen taseessa hyppäsi 4 miljardista $6,8 miljardiin yhdessä yössä. Rahaa tyhjästä. Toiseksi, ja mikä tärkeämpää, se alensi dollarin reaaliarvoa suhteessa kultaan. Hallitus oli edelleen velkaa saman nimellisen summan, mutta he maksoivat velkansa dollareilla, jotka olivat menettäneet 40% reaaliarvostaan. He pyyhkivät pois 40% valtionvelan taakasta, ei tekemällä kovasti töitä tai kiristämällä vyötä, vaan kirjanpidollisella manipulaatiolla ja viemällä kansalaisten ostovoiman. Ja he tekivät kaiken tuon laillisesti, koska he pitivät hallussaan kultaa ja he määrittivät hinnan. Kertoja. Nyt sovelletaan samaa kaavaa Bitcoiniin. Senaattori Cynthia Lummisin Bitcoin-laki, joka on linjassa Trumpin asetuksen kanssa, asettaa tavoitteeksi, että Yhdysvaltain hallitus omistaa 1 miljoona bitcoinia seuraavan 5 vuoden aikana. Se on noin 5% maailman kokonaistarjonnasta. Nykyisellä hinnalla, sanotaan $100,000, 1 miljoona bitcoinia on arvoltaan $100 miljardia, mutta hallitus ei maksa markkinahintaa. He ottavat sen ilmaiseksi rikollisten takavarikoista. He keräävät sen yritysten sakoista, ja tarvittaessa he pakottavat myymään alle markkinahinnan. Oletetaan, että heidän keskimääräinen kustannuksensa on $60,000 kolikolta. Kokonaisinvestointi $60 miljardia. Kun heillä on hallussaan 1 miljoona bitcoinia, alkaa vaihe 4, uudelleenarvostus. Hallitus julistaa, että kansallisen taseen vahvistamiseksi bitcoinin virallinen arvo on $1 miljoona per kolikko. Miksi juuri 1 miljoona? Koska se on luku, joka ratkaisee velkaongelman. 1 miljoona bitcoinia kerrottuna $1 miljoonalla tekee $1 biljoonan varallisuuden. Yhdistettynä kullan uudelleenarvostukseen, jonka he tekevät samanaikaisesti, hallituksella on yhtäkkiä $5-7 biljoonaa kovaa omaisuutta taseessaan. Näitä varoja käytetään dollarin taakaamiseen. Media ylistää tätä vakaan rahan paluuna. Vihdoinkin Yhdysvallat kantaa taloudellisen vastuunsa. Dollari on turvattu kullalla ja bitcoinilla. Kullan ystävät rakastavat tätä. Bitcoin-maksimalistit hurraavat. Kaikki juhlivat. Lukuun ottamatta yhtä kauhistuttavaa totuutta. Kertoja. Kun hallitus määrittää bitcoinin arvoksi $1 miljoonan, markkinat seuraavat perässä. Jos maailman suurin valas sanoo sen arvon olevan 1 miljoonan, silloin se on 1 miljoona. Bitcoin nousee 100 000:sta 300 000:een, 500 000:een ja sitten 800 000:een vain 12-18 kuukaudessa. Mutta katso tarkemmin. Kun Bitcoin 10-kertaistuu, mitä tapahtuu dollarille taskussasi? Se romahtaa. Koska Bitcoinin nousu 100 000:sta miljoonaan ei tarkoita, että Bitcoin on tullut käyttöarvoltaan 10 kertaa arvokkaammaksi. Se tarkoittaa, että dollari on menettänyt 90% arvostaan. Tämä ostovoiman 90% romahdus näkyy kaikkialla. Ruoan hinta 5-kertaistuu. Energian hinta 5-kertaistuu. Asuntojen hinnat räjähtävät. Kaikki, mikä on hinnoiteltu dollareissa, muuttuu reaaliarvoltaan halvaksi, mukaan lukien valtionvelka. $37 biljoonaa velkaa on edelleen 37 biljoonaa paperilla, mutta reaaliarvoltaan, kun se suhteutetaan rahan arvon romahtamiseen, se vastaa vain 3,7 biljoonaa nykyrahassa. He ovat pyyhkineet pois 90% valtionvelasta, eivät maksamalla velkaa, vaan tuhoamalla sen valuutan, jossa velka on määritelty. Tämä on suunnitelma, tämä on se, minkä toimeenpanomääräys todellisuudessa käynnistää. Valtava varallisuuden siirto keskiluokalta, säästäjiltä, hallituksen ja kovan omaisuuden haltijoiden käsiin. Ja juuri kukaan ei ymmärrä tätä, koska he ovat liian kiireisiä juhlimaan sitä, että hallitus tukee bitcoinia. Miten he siis toteuttavat tämän teknisesti? Mitä piilomekanismeja lainsäädäntöön on istutettu, joita sinä et näe? Minä näytän sinulle 4 kuolettavaa kytkintä, jotka odottavat päälle kääntämistä. Kertoja. Nyt, anna minun näyttää sinulle todellinen mekanismi. Miten toteutat hullun takavarikointi-idean ilman mellakoita? Käytät lakia, käytät prosessia,
Käytät byrokratian tylsyyttä veitsen kätkemiseen. Tähän toimeenpanomääräykseen on istutettu 4 erityistä mekanismia ansan laukaisemiseksi. Mekanismi 1. Erityistyöryhmä. Asetus perustaa digitaalisten varojen markkinatyöryhmän. Se kuulostaa harmittomalta, kuin akateemiselta tutkimuskomitealta, mutta katsokaa osallistujia: valtiovarainministeri, kauppaministeri, oikeusministeri ja taloustiedustelupalvelujen johtajat. Tämä ei ole tutkimusryhmä, tämä on operaation ohjausryhmä. Kun laitat samaan huoneeseen valtiovarainministeriön, joka pitää rahoja, oikeusministeriön, joka pitää asetta ja lakia, ja kauppaministeriön, joka kontrolloi markkinoita, rakennat poikkihallinnollista rintamaa laajamittaista ratsiaa varten. Valtiovarainministeriö hoitaa hankinnan. Oikeusministeriö hoitaa täytäntöönpanon ja takavarikoinnin. Kauppaministeriö hoitaa pörssien valvonnan. Tämä on byrokraattinen koneisto, joka on suunniteltu totaalista sotaa varten. Kertoja. Mekanismi 2. Hinnoitteluvalta. Asetus ohjeistaa luomaan digitaalisten varojen arvostusmenetelmät. Kuulostaa hyvin tekniseltä ja tylsältä. Eikö totta, mutta tämä on tappava ydin. Tällä hetkellä Bitcoinin hinta on markkinahinta, luku, josta ostajat ja myyjät sopivat Binanceissa tai Coinbasessa. Mutta tämä asetus antaa hallitukselle vallan asettaa virallisen hinnan, joka on täysin erillinen markkinahinnasta. Muistakaa vuosi 1933. Kullan markkinahinta oli tuolloin korkeampi kuin virallinen $20,67. Mutta kun hallitus suoritti takavarikon, he maksoivat vain virallisen hinnan mukaan. Samaa mallia rakennetaan Bitcoinille. Virallinen arvostusmenetelmä tarkoittaa, että hallitus päättää, kuinka paljon sinun bitcoinisi on arvoinen silloin, kun he haluavat ottaa sen. Riippumatta siitä, millä tasolla markkinat käyvät kauppaa, he luovat 2 todellisuutta: markkinatodellisuuden, jossa hinta on korkea, ja hallituksen todellisuuden, jossa hinta on matala takavarikointia varten. Mekanismi 3. Kansallisen tason säilytysinfrastruktuuri. Asetus vaatii rakentamaan säilytysratkaisuja strategisen varannon mittakaavassa. Tämä on ehkä selkein merkki heidän aikeistaan. Ei linnoitusta rakenneta pikkurahojen säilyttämiseen. Fort Knox rakennetaan silloin, kun aiotaan säilöä 8000 tonnia kultaa. Hallitus vaatii rakennettavaksi kansallisen turvallisuustason kylmälompakoita, joilla on kyky hallita miljardeja dollareita. Tämän infrastruktuurin valmistuminen vie 12–18 kuukautta. Asetus allekirjoitettiin tammikuussa 2025. Infrastruktuuri valmistuu vuoden 2026 puolivälissä. Juuri silloin alkaa vaihe 2. Kaikella on aikataulunsa. Kertoja. Ja lopuksi, mekanismi 4. Laillisen haltijan ansa. Tässä kryptovaluuttojen kannattajat tekevät suurimman virhearvionsa juhliessaan. Asetuksessa lukee: digitaalisten varojen laillisilla haltijoilla on oikeus säilyttää ja käyttää varojaan ilman hallituksen liiallista puuttumista. Kuulostaa hienolta, eikö? Vapaus, itsemääräämisoikeus. Mutta lue se uudestaan tarkasti. Lailliset haltijat. Kuka päättää, mikä on laillista? Hallitus. Tällä hetkellä me kaikki olemme laillisia haltijoita. Mutta jos huomenna tulee uusi säännös, joka vaatii, jotta voit omistaa yli 0,1 bitcoinia, sinun on rekisteröidyttävä valtiovarainministeriöön, raportoitava verot kuukausittain ja hankittava erityislupa. Jos et tee sitä, bam, sinusta tulee laiton haltija. Ja tämä asetus ei suojaa laitonta haltijaa. Laittomat varat takavarikoidaan. Tämä on tapa, jolla he toteuttavat pakkolunastuksen ilman aseita. He kiristävät määritelmää siitä, mikä on laillista. He asettavat noudattamisvaatimuksia, jotka ovat niin tiukkoja, että ne ovat järjettömiä verorealisoitumattomista voitoista. Kylmälompakoiden täydellinen läpinäkyvyysraportointi. Jos et pysty siihen, olet rikollinen. Jos haluat noudattaa lakia, sinun on ilmoitettava kaikki, ja kun takavarikointiksky tulee, he tietävät tarkalleen, kuinka paljon sinulla on. Se on täydellinen pihtiliike. Sinulla on edelleen oikeus omistaa bitcoinia, kunhan täytät ehdot, joita on mahdotonta täyttää. Kertoja. Milloin tämä kaikki siis tapahtuu? Aikajanan ymmärtäminen on raja omaisuuden säilyttämisen ja sen täydellisen menettämisen välillä. Koneisto on jo käynnistynyt. Elämme 3-vuotisen suunnitelman ensimmäisiä hetkiä. Vaihe 1. Vuosi 2025 hurmos- ja lainsäädäntökehyksen rakentaminen.
Vaihe 2, vuosi 2026 hiljainen kerääminen ja sääntelyn kiristäminen. Vaihe 3, vuosi 2027 kriisi ja lopullinen isku. Sukelletaan syvälle jokaiseen vaiheeseen, sillä haluan sinun näkevän tulevaisuuden ennen kuin se murtautuu kotiovellesi. Vaihe 1 on psykologisesti vaarallisin vaihe. Se on kuherruskuukausi vaihe. Kertoja. Vaihe 1, vuosi 2025 makeiden valheiden aikakausi. Elämme tätä hetkeä nyt. Hallitus rakentaa lainsäädäntökehystä. Ja mikä vielä tärkeämpää, se rakentaa tarinaa. Lehtiotsikot huutavat, innovaatio, teknologinen johtajuus, Amerikan uusi suuruus, Bitcoinin hinta nousee, väkijoukko on hurmiossa. Tämä on hetki, jolloin yleisön valppaus on alhaisimmillaan. Kun näet kryptovaluuttojen puolestapuhujia kutsuttavan valkoiseen taloon, luulet voittaneesi, et lue lakitekstejä, et näe koneistoa, jota ympärillesi kootaan. He tuudittavat teitä uneen samalla, kun lukitsevat häkin oven. Vaihe 2, vuosi 2026 hiljainen kerääminen ja kiristyvä silmukka. Kun hurmos hälvenee, todellisuus alkaa puristaa. Hallitus alkaa hiljaisesti haalia bitcoinia suuressa mittakaavassa. He eivät osta pörssistä hintoja nostattaen, he ostavat tiskin alta. He takavarikoivat entistä aggressiivisemmin. He hyväksyvät sakkojen maksun kryptoina. Samalla sääntely alkaa kuristaa piensijoittajien kurkkua. Pörssit pakotetaan raportoimaan yksityiskohtaisesti jokainen pieni siirto. Verotuksesta tulee monimutkaista ja brutaalia. Oma säilytys eli self-custody tehdään äärimmäisen hankalaksi luukmattomilla noudattamisvaatimuksilla. Piiloviesti on selvä, bitcoinin pitäminen on liian vaivalloista ja riskialtista. Myy se ja pääset helpolla. Tätä taktiikkaa kutsutaan sammakon keittämiseksi. He eivät kiellä sitä heti. He lannistavat sinut. Ne, joiden usko on heikko, myyvät. He kotiuttavat voittonsa. He poistuvat markkinoilta välttääkseen ongelmat verottajan kanssa. Ja kuka ostaa nuo kolikot? Hallitus. Piensijoittajat pusketaan ulos pelistä juuri ennen kuin todelliset juhlat alkavat. Kertoja. Vaihe 3, vuosi 2027 shokki ja pakkotoimet. Viimeisen askeleen ottamiseksi he tarvitsevat tekosyyn. Laukaisevan tapahtuman. Se voi olla velkakattokriisi. Se voi olla suuren pankin kaatuminen. Se voi olla dollarin joukkopako kansainvälisillä markkinoilla. Olipa syy mikä tahansa, reaktio on täsmälleen sama, kansallinen hätätila. Rahoitusjärjestelmän vakauttamiseksi hallitus aktivoi vuoden 2025 asetuksen antamat valtuudet. Määräys, joka vaatii tietyn rajan ylittävien bitcoin-omistusten pakkomyyntiä valtiovarainministeriölle, annetaan. He soveltavat virallista hintaa. Oletetaan, että markkinahinta on tuolloin $150,000. Hallituksen virallinen hinta, se voi olla vain $80,000. Saat ilmoituksen kansallisen turvallisuuden edun nimissä. Siirrä bitcoinisi valtiovarainministeriön lompakkoon 30 päivän kuluessa. Ostohinta $80,000. Noudattamatta jättäminen on hätätilamääräyksen vastustamista, josta seuraa omaisuuden takavarikointi ja rikossyyte. Mitä sinä teet? Tietosi ovat jo heidän pöydällään pörssien kyk-tietojen ansiosta. He tietävät, paljonko sinulla on. Useimmat ihmiset tottelevat pelosta. Ja kun he ovat keränneet tarpeeksi. Kun hallituksella on käsissään 1 000 000 bitcoinia. Ihme tapahtuu. Hallitus ilmoittaa uudelleenarvostuksesta.
Bitcoinin virallinen hinta nostetaan $80,000 miljoonaan dollariin. Kullan hinta nostetaan $2,500 $20,000. Silmänräpäyksessä hallituksen varallisuus nousee 80 miljardista biljoonaan. Yhdessä kullan kanssa heillä on tarpeeksi varoja julistaakseen, että dollari on pelastettu. Valtionvelan reaaliarvo on pyyhitty pois. Mutta hinta, joka siitä maksetaan, on taskussasi olevan rahan romahdus. Kertoja. Tässä kohtaa meidän on katsottava suoraan silmiin tämän nollasummapelin julmaa totuutta. Kuka selviää ja kuka murskataan? Voittajat. Ensinnäkin hallitus. He pyyhkivät pois 20–30 biljoonaa dollaria reaalista velkaa ilman säästökuuria. He siirtävät taloudenhoidon kyvyttömyytensä taakan kansalaisten harteille. Toiseksi poliitikot, ne, jotka välttivät vaikeiden päätösten tekemisen menojen leikkaamisesta tai verojen nostamisesta. He valitsivat helpon tien, valuutan devalvoinnin. Kolmanneksi superrikkaat ja sisäpiiriläiset, ne, jotka tiesivät käsikirjoituksen etukäteen. He siirsivät omaisuutensa kiinteistöihin, fyysiseen kultaan ja bitcoiniin, juridisiin paratiiseihin, Yhdysvaltain ulottumattomiin. Ja lopuksi, ne jotka kieltäytyivät noudattamasta määräyksiä ajoissa. Ne, jotka pitivät bitcoininsa omissa kylmälompakoissaan. Eivät ilmoittaneet niitä, ja olivat tarpeeksi uhkarohkeita ollakseen myymättä $80,000. He säilyttivät omaisuutensa myrskyn läpi ja nauttivat täysimääräisesti hinnan noususta miljoonaan. Häviäjät. Ensimmäisenä olet sinä, jos tottelit. Myit bitcoinisi polkuhintaan $80,000 pelon vuoksi. Ja sitten katsoit sivusta, kun se nousi miljoonaan hallituksen käsissä. Menetit 92% potentiaalisesta arvosta. Toiseksi, käteisen ja velkakirjojen haltijat. Dollarin romahdus polttaa ostovoimanne poroksi. $100,000 elinikäiset säästönne ostavat nyt vain sen, mitä $10,000 sai aiemmin. Kolmanneksi eläkeläiset. Eläkkeet maksetaan devalvoituneilla dollareilla. Hinnat viisinkertaistuvat, mutta eläkkeet nousevat vain murto-osan. Vanhuusvuosista tulee köyhyyden painajainen. Neljänneksi keskiluokkaiset palkansaajat. Palkkasi saattaa kaksinkertaistua, mutta leivän, bensiinin ja asumisen hinta viisinkertaistuu. Elintasosi romahtaa. Tämä on historian suurin varallisuuden siirto. Keskiluokalta hallitukselle, säästäjiltä velallisille, lainkuuliaisilta kansalaisilta reaaliomaisuutta hallitsevalle eliitille. Se on täsmälleen sama kuin vuonna 1933. Ainoa ero on, että mittakaava on tällä kertaa 100 kertaa suurempi, koska velkavuori on 100 kertaa suurempi. Mitä sinun siis pitäisi tehdä? Onko mitään keinoa paeta tätä viikatemiestä? Vastaus on kyllä, mutta ovi on sulkeutumassa hyvin nopeasti. Kertoja. Historia ei lähetä uhreilleen varoituskirjeitä. Se jättää vain merkkejä, ja juuri nyt nuo merkit vilkkuvat punaisina. Et voi estää veloissaan epätoivoista hallitusta, mutta voit valmistautua. On olemassa strategioita, joilla pääset voittajien puolelle, mutta sinun on toimittava heti, kun hätäuloskäynti on vielä auki. Tässä on selviytymissuunnitelma. Strategia 1, oma säilytys on käsky. Ei valinta. Vedä bitcoinisi pois pörsseistä, välittömästi. Jos varallisuutesi on Coinbasessa, Binanceissa tai Krakenissa, se ei kuulu sinulle, se kuuluu tietokantaan, johon hallituksella on pääsy.
Yksi oikeuden määräys. Ja varat jäädytetään. Pörssi myy sinut silmänräpäyksessä pelastaakseen oman toimilupansa. Mutta jos pidät varasi kylmälompakossa, sinä hallitset yksityistä avainta. Hallitus voi lähettää uhkauskirjeitä, mutta he eivät voi painaa, takavarikoi, nappia etänä. Ja pahimmassa tapauksessa, jos ilmoitat kadottaneesi lompakon tai unohtaneesi salasanan, päinvastaisen todistaminen on heille äärimmäisen vaikeaa. En kehota sinua valehtelemaan, vaan osoitan eron tähtäimessä olevan varallisuuden ja ulottumattomissa olevan varallisuuden välillä. Strategia 2. Tutkan alapuolella pysyminen. Jokainen keskitetyn pörssin kautta ostamasi bitcoin on jättänyt jäljen. He tietävät, millä hinnalla ostit ja milloin. Harkitse vaihtoehtoisia tapoja tuleville ostoille. Vertaiskauppa eli P2P, pienet bitcoin-automaatit, jotka eivät vaadi henkilötunnusta, tai louhinta. Nämä menetelmät eivät luo sellaista datavirtaa, jonka avulla he voisivat lähettää takavarikointikirjeen kotiovellesi yhtä helposti kuin sähkölaskun. Strategia 3. Lainkäyttöalueiden hajauttaminen. Yhdysvallat voi takavarikoida Yhdysvaltain kansalaisten varat ja Yhdysvaltain maaperällä olevat varat, mutta heidän kätensä ulottuvuus on rajallinen. Superrikkaat ovat tehneet tätä vuosisatoja, sijoittaneet varallisuutta paikkoihin, joihin kotimaan hallituksen on vaikea ylettyä. Singapore, Sveitsi, Portugali. Ulkomaisia juridisia rakenteita on monimutkaista pystyttää. Mutta tässä tilanteessa se on luodinkestävä liivi, jos ulkomainen juridinen yksikkö pitää varoja hallussaan. Takavarikointi törmää kansainvälisen oikeuden muuriin. Strategia 4. Älä laita kaikkia munia samaan koriin. Jos bitcoin on kohde numero 1, omista myös asioita, jotka eivät ole kohteena, yksityisesti säilytettyä fyysistä kultaa, kiinteistöjä, jotka tuottavat kassavirtaa, energiaa, hyödykkeitä. Tavoitteena on paeta dollarijärjestelmästä useita eri reittejä pitkin. Jos yksi tie suljetaan, muut pitävät sinut hengissä. Kertoja. Tiedän, mitä ajattelet. Kuulen vastaväitteet päässäsi. Kieltäminen on ihmisen luonnollinen puolustusmekanismi huonoja uutisia vastaan. Presidentti Trump tukee bitcoinia. Hän sanoi niin konferensseissa. Muista tämä tarkasti, myös Roosevelt kampanjoi vakaan rahan puolesta. Hän lupasi suojella kultakantaa. Mutta poliitikot puhuvat mitä tahansa tullakseen valituiksi. Kohdatessaan eksistentiaalisen kriisin he tekevät sen. Mikä on pakko, kun valtionvelan korot saavuttavat $2 biljoonaa. Sillä, että Trump tykkää bitcoinista, ei ole enää mitään merkitystä. Kansakunnan selviytyminen jyrää henkilökohtaiset mieltymykset. Ja takavarikointi on ainoa tapa selviytyä. Bitcoin on hajautettu. He eivät voi kieltää sitä. Bitcoin-protokolla on hajautettu. Verkkoa ei voi sammuttaa. Totta. Mutta sinun omistajuutesi Yhdysvalloissa ei ole hajautettu. Sinä asut tietyssä osoitteessa. Sinulla on veronumero. Sinulla on pankkitili. Heidän ei tarvitse hyökätä Bitcoin-verkkoa vastaan. He hyökkäävät sitä hallussaan pitävän ihmisen kimppuun. Pörssit ovat jo myyneet sinut. Tiedot ovat valmiina. Älä sekoita algoritmin turvallisuutta omaan henkilökohtaiseen turvallisuuteesi. Syntyy mellakoita. Kryptoyhteisö nousee vastarintaan. Irvokasta. Syntyikö vastarintaa, kun kulta takavarikoitiin vuonna 1933? Kyllä, mutta se oli vaimeaa. Syntyikö vastarintaa, kun he painoivat rahaa hullun lailla vuonna 2020?
Syntyikö vastarintaa, kun he pelastivat pankit vuonna 2008? Kun hallitus kohtaa rahoituskriisin, se toimii vastustuksesta huolimatta, ja kun viha lopulta purkautuu, kulta on jo heidän holvissaan ja rahasi on menettänyt arvonsa. Voit äänestää heitä vastaan seuraavalla kaudella, mutta et koskaan saa omaisuuttasi takaisin. Tämä on vain salaliittoteoria. Ei, tämä on hahmon tunnistusta. Todisteet ovat suoraan toimeenpanoasetuksen tekstissä. Miksi he tarvitsevat strategisen varannon? Miksi he tarvitsevat virallisen arvostusmenetelmän? Miksi he tarvitsevat laajamittaisen säilytysinfrastruktuurin? Miksi juridinen kieli on identtinen vuoden 1933 kanssa? Hallitus ei tee näitä asioita vahingossa. Tämä on piirustus. Kertoja. Haluan tehdä tämän selväksi, en väitä, että poliisi kolkuttaa ovellesi huomenna. En sano, että tämä tapahtuu 100% varmuudella. Sanon, että lainsäädäntökehys on pystytetty. Koneiston kytkin on käännetty päälle. Ja valtionvelan matematiikka tekee tästä lopputuloksesta lähes väistämättömän. Voisiko hallitus löytää jonkin ihmeen maksaakseen velat ryöstämättä kansaa? Teoriassa kyllä, mutta historiallisessa todellisuudessa ei koskaan. Takavarikointi ja devalvointi ovat aina helpompia valintoja kuin uudistukset ja säästökuuri. Sinulla on noin 18–36 kuukautta. Se ei ole paljon aikaa varallisuuden uudelleenjärjestelyyn, oman säilytyksen opetteluun, henkiseen valmistautumiseen. Aloita tänään, lue se asetus, tarkista itse, mitä sanon, älä usko vaikuttajia, jotka huutavat kuuhun, samalla kun ansa sulkeutuu heidän jalkojensa juuressa. Sillä kun takavarikointikirjeet lähetetään, kun virallinen hinta julkistetaan, kun noudattamisesta tulee pakollista, silloin on jo liian myöhäistä. Varasi jäädytetään. Vaihtoehtosi katoavat. Voittaja on se, joka näkee myrskyn silloin, kun taivas on vielä sininen. Häviäjä on se, joka juhlii Titanikin kannella luullen, ettei tämä laiva voi upota. Asetus on allekirjoitettu. Kello käy. Valinta on sinun.